420 hektaa tämä tähti muuttuu. Aika iso kone tuon kokoiseen koneeseen. Ihan hieno kone tuostakin varmaan olisi tullut, mutta siinä oli jotain ongelmia, että päätyi siihen englantilaiseen koneeseen. Mutta Hallinportissa on samanlainen, mä en tiedä missä kunnossa se on sitten. Keskeneräiseksi kone, eikä tätä koskaan laitettu sarjavalmistuksessa. Hyvän näköinen kone se on, että se on 20 vuotta. On, siis kaiken kaikkiaan. Kyllä. Joo. Hallinportissa paljon koneita.